Artturi Toivola, 300 liigaottelua tänä iltana täyteen ja osasit siitä sitten ihan itse laskea, että tuli 100 peliä myös pallokerhossa tänä iltana täyteen. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. 400 tulee ensimmäinen liigalaatta. Ootko raivannut jo takareunalta tilaa sille? Ei ole takkaa kämpillä, niin ei tarvitse kauheasti vielä raahailla tilaa. Seinä paikkaa sitten. Kyllä. Onko viikon tauko tehnyt höpöä ja miten on viikko täällä kulutettu? Joo, no vähän siinä oli huilia ja sitten on nyt hyvin reenailtu tuossa muutama päivä. Ja ihan perusarke. Oot pelannut uusien kavereiden kanssa, eli muutamassa viime pelissä Loimaranta vierellä ja viime pelissä Henriksson. Kuinka haastavaa se on pelata uusien kanssa versus se, että on sitten tuttuja laitureita vierellä? No, hyvät kaverit on ollut nyt rinnalla siinä, niin ei mitenkään haastavaa. Että hyvien pelaajien kanssa saa siinä pelata, niin mikäs siinä? Kerrotko vähän, minkälaisia kavereita nämä on? No, jalkaa löytyy molemmilta, että aikamoisia polkukoneita ja pystyy pelaamaan kiekolla ja aika sillä kokonaisvaltaisia, että siinä on hyvä pelata. Hieno voitto Lukosta viikon takaa. Ollaan pelattu aika hyvin näitä kärkiporukoita vastaan ja sitten välillä oltu vähän hankaluuksissa jopa enemmän näiden häntäpääjoukkojen kanssa, niin mistä se mahtaa johtua? Niin, vaikea siihen nyt ehkä mitään yksittäistä sanoa, että jokaista peliä tietysti lähdetään voittaa ja nyt on saattanut muutama kääntyä kaverille ja nyt onneksi voitettiin Lukko Raumalla, että ei mulla siihen mitään sen kummempaa analyysi, että miksi näin. Tänään sitten taas tosiaan kärkiporukka vastassa, kun IPA tulee kylään. Miten pitää pelata Ilvestä vastaan, minkälainen joukko on Ilves? No, laatu porukka tietysti, että hyviä pelaajia täynnä ja luistelee kovaa ja on taitoa, että kyllä meidän pitää siihen lähteä vastaamaan ja maksimaalista suoritusta tarvitaan tänään, jos halutaan voittaa, mutta ei siinäkään mitään vippaskonsteja, että kyllä se ihan sillä hyvällä omalla tekemisellä tulee se voitto tänäänkin. Ilveksellä on ollut kaksi viime peliä vähän tuskasta tuon maalinteon kanssa, ei ole reppu heilunut kahdessa edellisessä pelissä, niin jatkuuko tänään sama trendi? Eiköhän se tänäänkin jatku. Odotetaan, josko tulisi kauden yleisöennätys tänään. Saat aika maltillinen tuulettaja, kun teet maalin, niin kuin näkyy noista sun maaligiffeistäkin, mutta jos osut tänään, niin lupaatko antaa pienen palkinnon kotiyleisölle vähän villimmän tuuletuksen muodossa? No, ei pysty lupaa, mutta sanotaan, että riippuu vähän maalista. Sanotaan vaikka näin. Mutta jos tulee hyvä maali, niin lähteekö kunnon? No, kenties. Kuka on tänään kuuma? No, Arttu Pelli pelaa tällä hetkellä väärässä sarjassa, että sanotaan Pelli. Kiitos, Artturi. Ei muuta kuin tsemppiä peliin. Kiitos.